alchemist. True sympathy. Yo, kaikki kovat kundit ja maket miimit, tulkas tänne lähemmäksi kaikki katsoa mitä muuta löytyy tätä mun pelisäkistä. Siis, tykkäättekö te animesta? Joo! Tykkäättekö te videopeleistä? Joo, se Minecraft on tosi kiva! Mulla on siis täydellinen yhdistelmä! Mulla on anime, mulla on videopele, mutta mikä parasta, ne on yhteen hintaan, sama hinta, siitä puoliksi kaikki ja... Kaksi ruutua. Vihdoin ja viimein HBO:n hittisarjalle Teräsalkemisti on tullut videopeli. Tämä peli on julkaistu Nintendo DS-käsikonsolille. Tämän pelin ideana on Nintendo DS Registered Trademarkin patentoidun kosketusraidon avulla tutustua sarjan hahmoon aivan uudella tavalla, joka ei ennen tätä ole ollut mahdollista muulla kilpailevalla käsikonsolilaitteisilla, kuten esimerkiksi Sony PlayStation Portable TMTM-toimitusjohtajalla. Tässä voit klikkailla, voit hieroa. Voit klikkailla ja hieroa. Naamoja. Sä voit valita eri hahmoista. On Edward. On Alphonse vanha kunnon. Tehe. Sitten on unlockable karaktereja. En tiedä onko salaisia. Ne on vähän niinku Akuma, että painat ylös alas valitset vairaat värit ja... Pistät 10 kolikkoa. Nyt se suuttu. Mutta ei haittaa, jos se suuttu, niin sitten voit klikkailla tossa. Sitten on myös erilaisia minipelejä. Esim. Käsinyrkkeily... Käden vääntö. Jos sun pitää vääntää kättä. Helposti vois luulla, että jos on käden vääntö kilpailu, että sun pitäis vaikka jotain muuta vääntää, mut se on ihan vaan perinteinen käden vääntö. Sä laitat DS sun käteen, niin sitten sä väännät sitä. Jos se hajoo, niin... En mä tiedä, soita Nintendolle, Regi auttaa! No sitten tässä on myös ennustus. Jos... Et jaksa enää maksaa soittoja ennustuksia. Sä oot ilmaiseksi täällä. Kun ostat kerran tämän pelin, sä oot kaikki ennustukset ilmaiseksi täältä lähtien. Miks rahassa on vaan 4? Paska ennustus. Jos sulla on vaikeuksia herätä aamulla, sä voit laittaa... Fullmetal Alchemist Eduardo El Hanso hälytyskello itelle. Jätä DSN yöks auki päälle siihen. Kaikki hyvin! Jees! Sitten tässä on tämmönen minipeli beat'em up. Sä hakkaat tällaisia tyyppeillä onkivavat käteissä. Ja sä keräät niitä saippua kuplia. Jotka sitten on sun alkemistivoimat. Ja ihan niinku sarjasta siinä... Niin sä käytät lähinnä nyrkkejä. Joskus voi alkemojen niinku alkemista... Tehä tyhjästä semmosen tykiin ja ampua sille tykiin. Siinä tulee vastaan sarjasta tuttuja hahmoja. Tommonen pappimies tulee vastaan, jolla on fake uskonto. Sitten sillä on joku hieno keppi ja sormus. Oho. Se teki piikit ja rupes nauraa, niin se on aika paha. Se oli tällainen puzzle, tää on tämmönen puzzle platformer beat'em up action moba. Sun pitää summonoja puukivi seinä. Ei siinä oo puut. Se on kivi. No en tiedä onko se kivi. Voisi tuoda sitä muustakin. Vaikka lyhyistä. Sitten sä juokset niitä yli. Mutta sitten on paras. Sä voit chargettaa sen. Ja sä teet 3 kiviä seinää yhtä aikaa. Ja näkyy tommonen siisti anime pätkä. Ihan kun sä olisit itse siellä tekemässä niitä kiviä. Vittu! Nyt hajos nyrkki. Ei kannata itse tehdä niitä. Siis pitää ymmärtää, että videopelit on videopelejä. Oikee elämä on. Tää taistelusysteemi on tosi hyvä, kun siinä voi kompojakin tehdä. Ja siinä on niinku on hyökkäysnappi ja on hyppynappi. Mitä muuta sitä tarvii?
Sitten tulee boss fightteja välillä tässä. Tää ei kyllä kovin mielenkiintoinen, se vaan ammut sitä sillä isolla tykillä. Se kuolee sitten kahdestikin läpsäytät. Sitten sä hypit aseitten päälle aina 3 kertaa. Ja sitten sä teet sen 3 kertaa uudestaan. Ja sitten se aina menettää HP:tä, kun se tekee ton sormustempun. Ja sitten se vaan pääset läpi. Sen käsi räjähti. Au. Sitten tulee anime, jota anime voisi kipata. Se on ihan turha. Kuka sitä jaksakaan? Sitten kun sä oot saanut tarpeeksi näistä pikkusista minipeleistä, niin sitten sä voit pääset takaisin, voit pelata sitä. Se tuo tarpeeksi vivahdetta. Nää minipelit. Niin sitten sä voit jatkaa taas tätä pääpeliä.